Flowboys FM Energy-illassa tänään haastattelussa. Kavereilta on tullut kolmas albumi pihalle, Hattu Temppu. Onko tämä nyt sitten kolmas virallinen albumi? Ei. Tämä on meidän ensimmäinen virallinen albumi ja kaksi omakustannetta tehtiin aikaisemmin. Tämä on se virallinen ja ehkä se, millä meidän oli hyvä tulla nyt sitten esille. 12 biisiä, levy päättyy Pelimiehen. Miten päädyitte niin tekemään tästä Martti Vainaan Et sallitut aineet -kappaleesta uuden versio? OP:lla oli biitti, minkä se oli tehnyt siihen, niin ja me aika lailla rakastuttiin siihen ja sitten se teki vähän sitä uusiksi ja Mats hoiti luvat, että meillä oli hyvä, semmoinen hauska meininki, että lähdettiin tekemään ja me oltiin muutenkin funattu, että joku tommonen pieni cover-biisi olisi ehkä hyvä tehdä levyllä ja päädyttiin sitten tuohon. Sitten päädyttiin Pelimieheen, että otettiin kerrankin esille se Pelimiehen rooli siinä ja näinpä. Näytetään tytöille, missä se kaapin paikka seisoo. Mutta kokonaisuudessaan vaikutatte aika herkiltä pojilta. Me ollaan tosi herkkiä sisältä syvältä, mutta sitten ehkä ulkokuori on se. Loppupeleissä me ollaan tosi pelimiehiä. Tytöt varoittaa. Itsekään usko. Pärkään. Tässä on biisi nimeltään Sekoamaan, ja tämä tulee olemaan juurikin näin kappaleen jälkeen ilmeisesti seuraava sinkkulohkaisu. Joo, näin ollaan punattu, että se olisi seuraava. Ja tässä on hauska tarina tämän biisin taustalla. Tässä on fiittaamassa Mimmi nimeltään Mila, ja hän on siis räppäri Jyrisen tyttöystävä, avovaimo. Joo, ja kertokaa, miten hän päätyi laulamaan tähän kappaleelle. Me oltiin studiolla, pyöriteltiin ja sitten Hekun piti vetää se kertsi, mutta sitten ehkä ne laulajan lahjat ei sitten osunut Hekun kohdalle, ja sitten kokeiltiin Milaa siellä mikkikopissa ja sitten oltiin, että on herkkää. Siitä se syntyi. Joo. Millaista tuli niinku vahingossa laulaja? Teidän levyllä. Meidän levyllä, joo. Meidän levyllä, joo. Se on tosi ujo tyttö, lahjakas tyttö ja toivottavasti tekee omaa matskua jatkossa, mutta nyt astui meidän riveihin tohon biisiin mukaan ja tuli kyllä tosi hyvä. Joo. Elikkä Flowboys Famin uusi Hattutemppu-albumi on tänään tullut kauppoihin ja kuunnellaan tähän väliin nyt tämä Sekoamaan, jossa on Mila mukana ja sen jälkeen jatketaan juttua. Näin. Energin ilta. Jussi Ridanpää. Tosiaan tänään tuli levy kauppoihin ja Flowboys Famista Miro ja Heku paikan päälle. Morjesta. Moro. Teillä on tulossa levyjulkkarit. Joo. Kyllä. Tuleva perjantai nyt. Rakkauden kesäbailuissa vedetään. Siellä on mukana Red Ramaa, Idealia, J-Woota, Tuomas Kauhanen ja me ollaan siellä. Kyllä, fiittien kera. Ketäs kaikkia teillä on tulossa paikan päälle sitten? Nyt Mila on ainakin tulossa ja Illi tulee. OP. Sitten tulee Joonas, joka räppää ja Mia toivottavasti tulee paikalle. Et nyt on niin ja näin ollut sen kanssa vääntöä, että tuleeko vai eikö tule, mutta toivotaan, että saadaan Mia myös paikalle. Pyritään saamaan kaikki levyn. Aikamoinen kavalkaadi jengiä. Kyllä, koko posse. Ja toi Joonas, joka on kans level feedillä, itse asiassa teki just ton meidän juurikin näin video, joka julkaistiin viime sunnuntaina. Et kannattaa käydä väijyssäkin vielä YouTubesta. Okei. Ja teillä on sitten keikkamyyntiäkin otettu nyt haltuun. Kyllä. Joo. Tehtiin PopGen kanssa keikkadiili ja nyt sitä kautta sitten vedetään keikkoja ja toivottavasti päästään rundaamaan ympäri Suomea kylät ja kunnat läpi. Juurikin näin. Okei, eli Flowboys Fam tulevana perjantaina 17.6. D-Sirkuksessa. Siellä starttaa Suomen suurimman kesäklubin avajaiset, Rakkauden kesä, ja Flowboys Fam juhlistaa siellä levyjulkaisua ja Red Rama muun muassa paikan päällä. Joo. Meikäläinen lupaa vielä tän illan aikana soittaa biisejä tästä Hattutemppu-albumilta, ainakin ton Katkeaa, missä on Illi myös messissä. Kyllä. Yes. Ja Energy-illassa on tapana toteutella biisitoiveita, niin mikä olisi Flowboys Famin biisitoive Energy-keskiviikkoilta? Red Raman Hang It Up, Next Man remix. Kyllä. Siinä oli erittäin hyvä tunnelma, kun kuunneltiin aiette. Että onpa herkkä. Se on herkkä. Hei, kiitoksia teille ja perjantaina nähdään Sirkuksessa. Näin teemme. Turkin näin, kiitos, tulkaa paljon sinne. Perjantaina alkaa Rakkauden kesä. Tule kokemaan kesän suurimman ja huikeimman kesäklubin avausbileet The Sirkukseen. Haippia nostaa Suomen kovimmat DJ:t, RNO, Teosto ja DSL.
Lavalla muun muassa Red Rama, Flowboys Fam, Ideaali ja J-Hu, Tuomas Kauhanen sekä Illi ja Mia. Rakkauden kesässä Auervaarana ja illan juontajana ensin Jussi Ridanpää. Perjantaina Rakkauden kesä The Sirkuksessa. Rakkaudenkesa.fi. Ovet aukeaa ysiltä. Nähdään perjantaina The Sirkuksessa.